Metsola torjuu. Vihdoin viimein sitten Tappara katkoo, mutta jälleen kiekon menetys. Ruuttu ottaa kiekon. Pulkkinen pyörittää laidassa. Sitten kiekko maali taakse aivan vapaasti. Siinä pääsee ampumaan. Jokeri hyökkää, mutta hyvin pakkiparinaan näin. Hyvin hyökkäykseen Filppula 2-1 ja Filppula ajaa. Ampuu maalin! Komea maali! Valtteri Filppula näyttää tuossa osaamistaan. Hujaa siinä koko Tappara puolustuksen. Ja 5 minuuttia ehditään pelata, kun Filppula koukitaan. Jokeri hyökkää, Dehner ampuu. Sitten aika pahanäköisesti siinä Peltola ottaa sitten laukauksen vastaan. Ruutu maalin eteen ja sieltä löytyy Dehner ja Dehner iskee. Sitten lukemat 2-0 ja vauhdikkaasti kyllä alkaa tämä ottelu. Isäntäjoukkue Jokerit huudattaa tällä hetkellä kotiyleisöä Hartwall Areenalla. Kun siinä taakse yleisö viheltää, kun Tappara nousee hyökkäykseen. Joukkueet täysilukuiset. Näin laukaus kohti maalia, hyvin siinä ampuu. Sitten Kerälä Dehnerille. Eronen hakee siinä hyvin, Metsola torjuu, mutta sitten kiekko pelataan Kerälle, maalikulmalle Kerälä iskee. Lukevat 3-0. 5-3 vastaan näin. Jokerit huudattaa kotiyleisöä Hartwall Areenalla. Kun Antti Kerälä pistää kiekko. Erki Juntti Haal. Sitten Makkonen aivan vapaana ampuu, mutta ei maskia. Toimaa torjuu hyvin tuon tilanteen. Tappara kuitenkin rakentaa hyökkäykseen. Siinä menettää kuitenkin keskialueella kiekko. Näin hyvin tulla ja aivan vapaana on nyt sitten Jokeri hyökkää hyvin torjuu Metsola tuon tilanteen. Filppula jälleen pahan teossa. Näin Jokerit jälleen hyökkäykseen. Saipa IFK nyt Daniel Färholm iskenyt 0-1 kun nyt. Sitten vaarallinen tilanne jälleen Tappara maalla. Metsola kuitenkin selvittää tuon Janne Lahden viime kauden maali. Kovanen Platil. Ja nyt ampuu sitten kiekon Jokeri maaliin. Tuosta tilanteesta Makkonen. Ja hieman tilanne tulee päin. Jokeri maalia ohi kuitenkin tuo laukaus sitten laidasta tullaan ja nyt pääsee Tomi Mäki aivan vapaasti maalin kanssa. Ja rinuttaa kiekon maaliin, iskee alivoimalla. Jokerit 4-1 johtoon. Tappara maalivahti nuo Metsolan haarojen välistä ja sekö sitten riemastuttaa Jokereiden fanikatsominen koko Hartwall Areenan yleisön. Kun Jokerit iskee alivoimalla 1-10 vielä tää Pekkala nopeaan. Pekkala hakee rystyltä sitten siitä joukkuetoveriaan. Ja Pekkala maalin edessä nyt makana Tuoimaa maassa, mutta Tuoimaa pystyy tuon tilanteen torjumaan. Hyvän tilanteen pystyy siinä sitten tuo Tappara 4 lähde. Alkaa olla selvää kauraa tämä ottelu. Kun Jokerit tulee vauhdikkaasti ja kiekko pelataan yllättäen maaliin. Näin Haalko siellä on. Sitten tilanne tuli todella nopeasti. Vaarattoman näköinen tilanne, joka sitten päättyy maaliin. Riku Haal iskee. Niemi ampuu ohi maalin. Lindbergin kiekkoon. Taistelee kiekon siitä omille ja siitä pääsee hyvin vielä iskemään sitten Riku Haal ja kiekko pelataan loppujen lopuksi Jani Ridan toimesta maaliin. Katsotaan nyt kuka tuossa joukossa on sitten loppujen lopuksi maalintekijä, mutta siinä nyt nukahtaa täysin Tappara puolustus ja on jo omissa ajoituksissaan matkalla kohti Tamperetta, kun täällä vielä pelataan 1.52 peliä. Viimeiset sekunnit kuluvat. Näin ampuu vielä Antti-Jussi Niemi kiekko perään. Sitten Janne Lahti. Ja näin summeri soi. Ottelu on pelattu ja pieni tappelun poikanenkin siellä saadaan, kun poikittaista mailaa. Siinä annetaan sitten vielä loppuhetkillä, mutta ehkä tuo voidaan laskea sitten Tappara pelaajien.